No niin, ja morjesta vaan taas. Nyt on tosi random juttu, nimittäin mä oon tänään kuvaamassa video, tai itse asiassa seuraavan pari päivää kuvaamassa video ilman Roopea, mutta se johtui siitä, että ette saanut viime video 10 000 tykkäys täyteen, niin Roope ei oo tänäänkään videolla. Ei vaan, me ollaan menossa Merikarvialle. Tarkoitus ei ollut kuvaa mitään, mutta mä ajattelin, että mun on pakko saada teidät messiin tämmöisenä behind the scenes -ukkelina. Mitä me tehdään? Me mennään kalastaa. Meille tulee sinne semmonen, onks meitä 8 hengen porukka ja vähän skabaillaan. Seuraavaksi me haetaan masaa ja me lähdetään tien päälle. Ja te sekoilee ja te tuutte meidän mukaan. Sekoilee. Me lähdetään sekoilee ja te tuutte meidän mukaan. Tää on aika kova. Joo. Mut joo, tulee oikeesti varmaan aika mielenkiintoista. Kundit ei oo kauheesti kertonut vielä säännöistä tai mistään mitään, mut en mä oikeestaan ehkä halukkaan vielä tietää. Kassa sanoo tos noin, anna paninin käteen ja sanoo, että ottakaa killan kanssa voittaa. Oikeesti. Nyt teitä kaikki kuitenkin aina kiinnostaa, mitä Miku syö. Kerrosateria Fantalle ja ranskalaiset, mitä Massa syö. No täällä on kyllä erikoislaatuinen seppä kyllä. Meatlover paniini. Meatlover paniini, fiksi ja vitamin velli. Onpa jotenkin ihan persästi, että laitetaan vittu. Joo. Ollaan äijien kanssa nyt kyllä saavuttu jo pitkälle ja syvälle. Kaunista. Koko kööri tänne. Mitä hele? Merelle. Haloo? Hetkone. Siis... Niin. On sitten kohtuuskomaton mesta muut. Tää on aivan törkeä. Siihen mennään kohta. Onks se on? Se on aamme. Moro. Tervetuloa. Kiva nähdä pitkään. Morjesta. Morjes. Ojamo Jaakko. Tervetuloa. Moikka Joona. Uskomaton mesta. Oh, täällä on aina tämmönen kerta. Ei ollut päästä sisälle. Tuntiin vaan. Mä saan nauttia. Siis joo, kyllä tää on aina jotenkin. Aina kun tänne tulee, niin kyllä tässä niinku... Kyllä se niinku jotenkin vaan aina unohtaa. Kyllä. Et mitä se on? Kattokaa nyt, Herran Jumala, mikä mesta. Nyt on aika hyvät oltavat. Kattokaa nyt vielä kerran. Sori kun mä haippaan, mutta ihan hullu juttu. Tänään tosiaan tarkoitus olisi syödä, mennä tohon paljuun, saunoa ja olla vaan, olla niin kuin Masa. Et ei kiinnosta stadin poikia nyt. Ottakaa mallia tosta. Mä etsästun siihen. Ai että, mikä on tää oltava tässä? Tässä on aika hyvä. Okei, Max alkoikin heti sekoille. Älä nyt viitti, minkä näköinen tää nyt on taas. Alrighty! Tää on makea, kun täällä on jotenkin niin tyyntä. Me odotellaan tästä tällä hetkellä muita kundeja. Me oltiin vähän jotenkin ajois pois. No niin, pois. Nyt mennään kattoo aurinkolaskuun. Let's go. Ei, no. Oho, mitä? Onks tää Suomi? Pitsi mikä paikka. Miten tätä edes kuvailis? Sitä on morjesta. Jaa, sitä ollaan kotona taas. Mä oon tuolla pistää niitä pukui päälle. Siis on? Shortsit ja teepaita. Joo, ei tarvi ottaa pois. Ei tarvi ottaa mitään. Pelkät shortsit ja teepaita. Joo, terve. What's up? Jätetään ensi kaste Merikarvia. No niin. Siitä listaa, jalan pois. Ja... Mitä vittua täällä? Jotenkin. Yhteisöllinen kokemus. Mette kyykkyä ja painatte käsillä, se tulee paineen pois sieltä. Niin kokeilkaa vaan. Oi! Te huomaatte, että kun se kuinka tiivis on, se ilma tulee tuolta. Tässä on nyt vähän ilmaa pois. Mä kelpun! Ah niin, toi. Me ollaan etuoikeutettuja. Ihmisiä ja... Tuolla taustalla kaukaisuudessa näkyy suomalainen juhannus kiteytettynä. Jätkät kavittu innoissaan! Rauhoittumista veden äärellä. Onko sauna lämmin? Oh. Oikein hyvää huomenta. Tuli nukuttua kyllä aika hyvin. Aamulla heräsin joskus 7 silleen, että mulla on ollut hikikarpaloita otsasta, koska oli aika kuuma. Lähdetään merille 9. Eli puolen tunnin päästä lähdetään tonne ja sitten Miku ja Masa kertoo vähän lisää, että mikä on päivän agenda, mutta jos nyt jotain hyvää sanotaan, niin sää on ainakin ihan uskomattoman hieno. Että... Joo. Tää on pikainen aamupala. Kunnon aamupala, se sit. Vedetään vähän nakkia ja karja on kyrkkää kananmunana. Ai, huomenta! No huomenta Miku. Jotenkin tälleen luonnossa kun on, niin mä tuossa puhuinkin
jengille tässä. Nukkuu jotenkin hyvin. Joo, oikeesti tää on fakta. Tänään tulee olemaan kaikki aikojen vaikein päivä. Tämmönen tasainen hellejakso. No vittu, no niin, eikö siinä sitten? Me tullaan ensi kerralla. No kato Olli. Tervetuloa, mukava nähdä. Pari kopeella Olli. Kato sen. Huomenta Olli. Huomenta. Siinä on tää kaveri kävi tuossa pilkillä talvella. Juu, ja mä yllätyin positiivisesti, että heti alkoi kala syömään. Onks tää kalamies? Oho, näilläks me mennään? Joo, mahdolliset. Törvö. Kut sä niin on släbäreillä? Joo. Aika boss fishing. Mutta nyt otetaan aamupäivän kilpailun pelkästään haukikalaksi. Että onks tarvetta, vedetäänkö iltapäiväkin haukkeen vai muutetaanko ahveneen? Tässä on masajengi, tässä on meittijengi. Ei, ei. Lähdetään kalastaa. Nää on liikaa nää. Ketäs meidän jengi kuuluu? No, me kolme olisi Masa. Ja sitten, onks toi meidän kolmeen opas? Kyllä. Noniin. Meillä on kyllä tiimilasit. Neila. Nää on oikeesti aika vittu. Nää on ihan törkeet. Ja montako battin kuule? Ai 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 ai. Me tuolla me yövyttiin ja nyt ilmeisesti ollaan tonne päin menossa. Mun mielestä tää on niinku ihan älyttömän leija, siis tää vene, millä me mennään. Tää ei oo niinku sellainen mökille moottorivene. No ei tosi. Mä otan tällainen kunnon niinku lautta. Nyt haluan tähän kohtaan heittää ei muuta kuin kireitä siimoja. Mitä? Ei muuta kuin kireitä siimoja. Turpa kiinni. Aa, sori. Mä laitan pois. Luotamme tänään itsellään tämmönen sininen juttu. Nyt voi olla oranssi. Orange. Tuossa tulee tämmönen vedenalainen pitkä kivinohka. Kala on tossa oikean puolen penkas. Sama Joona! Nauti vaan, ova pystyy ja nautit vaan. Älä vedä liian kovaa. Oi joi, on komina. On se Mikun kalakato. Pikku mölli. Joo siinä! Tervetuloa kyytiin! Bravo! Sit ota kampi auki. Oja, me ollaan pistetili avattu. Se on 75 senttiä. Noniin! Ja Puhakka kävi nappaamassa tommosen pikku möllyk. No kun Miku alkoi tossa äsken tuota heti keuli. Mikuhan siis avasi. Mikuhan avasi tän pistetili, se otti tuolla. En tiedä minkä kokoisen, mutta meillä on kalastuskisa käynnissä ja eräkoira nappas pisteet kotiin. Mikä on fiilikset? Loistavat. Tää päivä ei kauhean kauan ehtinyt jatkuu vielä. Hei, kisa auki! Kisa auki! Ja tänään oli tavoite, että yksi lähdetään hakemaan. Se on siinä. 75 senttiä lähempänä voittaa. Ammattilainen näyttää. Otetaan yksi kala siihen. Ai että millä rante. Joo, löysin rante. Mä veikkaan, kun saajan tonne dimeksit laittanut päälle aamulla, että kyllä se on lähtenyt niinku... Kyllä se on lähtenyt niinku tulosta tekemään. Katoon. Se on meidän paatin toinen. Oi, on hieno. Tärkeä. Yes! Yeah! Come on, joukkueen toinen. Tohon noin. Let's go! Se on hienoa, koska konsta repii. Odotuksia on nostettu. Seuraavaksi täytyy napata. Joo. Väliaika tiedote. Kaksi kalaa saatu. Max on saanut yhden, mä oon saanut yhden. Ilmeisesti vastustajajoukko on saanut myös kalaa. Ilari on saanut kalan, Miku on saanut kalan. Mutta tänään ratkee siis sillä, mitä just ette aikaisemmin tossa kuullut, että kolmen hauen yhteispituus per joukkue ratkaisee tän ensimmäisen kierroksen voittaja. Ja sitten myöhemmin on vähän jotain muuta vielä. Niin kuin näkyy, niin on vaatteetkin jo lähtenyt, että päästään nyt tämmöiseen kesätunnelmaan. Ja Olli Litmonen. Hei! Kortti täynnä! Hienoa! Siitä. Ja missä me ollaan? Se on 56 senttiä. Näin! Mitä se on justiinsa näin? Jälleen sama. Nautin matkasta. Sama äijä jälleen. On nyt on vaan. Mitä? Mitä? Hirveä möllykkä. Me ollaan voitettu pojat tää. Tuossa se myyli. Käsittämätöntä. Siis herran jumala, en mä halu isompia enää. Ei kun tuo on kauhea möllykkä. Just puhuttiin Joonan kanssa. Siis 30 sekkaa ennen tota. Nyt me halutaan se fiilis. Katto, mitä? Holy shit. 80. 80. Äijät, me otettiin muuten nyt tärkeä. Tuo äijä. Ton puun noitten oksien alla on. Siellä on tota. Siellä on haukka. Noni. Nyt oli hyvä.
Oli hyvä. Ei tullut mölli. Huhhuh. Saavuttiin nyt tähän ruokatauolle ja tilanne on nyt se, että kaikki saatiin kala. Se Konstan möllykkä oli sen verran iso, että se ratkaisi se. Nyt on se jännittävä vaihe. Ensimmäisen osan tulokset. Jee. Nyt on eka setti takana ja me katsotaan meidän fisut lyhimmästä pisimpään. Meidän lyhin on 62 senttiä. Okei. Meidän lyhin on 72 senttiä. Okei. 10 senttiä. Toi on kyllä brutaali. Toka on 76 senttiä. Ai jättä, meillä on 78 senttiä. Ai. 78 on toisteksi lyhyin. Ja pisin on 79. Meillä on kans pisin 79. 1, 2, 3. Yes! Ekstra piste. Eikö se 2-1? 2-1, noin sai pisimmistä kalaista 2 ja meillä on 1. Hieno suoritus. Teillä oli aika pitkiä vonkaleja kyllä kaikki. Kiitos, oli. Taasko täällä mennään? Kato! Vieläkö? Ei. Tätä! Mulla on nyt jo vitun kyly. No käyt vaan nopee. Tulee. Tää oli tämmönen kalastuksen puoliväli. Kohta lähdetään taas kalaa, mutta nyt otetaan hetki nopeasti rentti. Nyt lähdetään heittämään. Me ollaan nyt saavuttu iltarundilla, kello on 4. Toi on kyllä aika diskokonsti. Oliko tämmönen, joka vilkkuu vielä enemmän? Toi on kyllä villi. Onko olemassa semmosia, missä niinku oikeesti on valot? Mitä tapahtuu? Meikä vetää tässä fisuu. Tuus tänne reunalle päin. Tää kamera kaatuu. On se! Toi tohon hei, paranee pituus. On. Kyllä on pidempi. No morjesta vaan sulle, pienehkö. Hei, mitä tää tapahtuu? Tää on ihan sairas mesta. Tää on ihan sairas mesta. Tulihan se sieltä ja oranssil. Ei ottaa. Mä sanon, että toi on 74. Vähintään. Elää jossain! 80! Törpö! Aikamoinen retki. Mulla on tuo puuoksus kiinni toi yksi. Vedä! Noin! Tuon tänne näin. Se on kevätä. Ei tarvi mitata. Ei kuvata. Ja on komia. Ja vamos! Ja ompi! Ompi tuu! Katsotaan paljon, ompi tuu. Paljonko me tarvittais? 81. Kaikki on selvinnyt takas rantaan. Kukaan ei joutunut uida takas. Ei tiiä. Miku tos jäi jo pienestä valheesta kiinni. Enkä jää. Se oli tosi maansa myynyt. Vähän oli niin heepäivä, mutta se ei tiennyt, että me oltiin nähty Oltsun jostain Primastorista yksi kuva. Et siellä oli ollut Miku, oli joku ihan hemomonni kiinni. Sä vähän jäi kiinni, bro. Mistä aloitetaan? Keskimmäisestä. Meidän keskimmäisen hauen mitta oli 74 senttimetriä. Tärkeä. On. Nimenomaan pienet. Meidän keskimmäisen hauen pituus oli 80 senttimetriä. Mitä? Ei muuta. Yes. Mitä ihmettä? Miksi jätkät on noin viileänä täällä? Meillä on 77 pisin. Meillä on, hyvät naiset ja herrat, 84! Ota siitä! Ja tämän kalan saaja oli ei enempää kuin vähempääkään Konsta saaja. Kyllä! Mutta meillä on vielä nyt tää viimeistä rakkia. Tää voi olla se eli osataan. Me vaan vähän juhlittiin aika pitkin. Mä voin ottaa ton viimeisen. Meidän viimeinen oli simpukka. No ei pituus ollut. Meidän viime tai pienimmän kalan pituus oli 80 senttiä. Mikä meillä oli? 60. Ei! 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 Ei!
75 senttisiä niinku yli laina. Joukkue Bohemia on voittanut tämän. Kyllä! Se oli ansaittu. Mä haluun antaa erikoismaininnan Konstalle, koska Konsta oli oikeesti, Konsta veti tänään, siis se veti kuin maatsetungesta. No mä katon sitä, että se näyttää se veti aamupäivän isoimmat, se veti iltapäivän isoimmat. Joo, siis Konsta nukkui päikkäreet välillä siinä veneessä. Sitten se nousi ylös näin. No niin, peitti 84 tosta. Pakko sanoa, että kyllä on nyt aika luilla. On ollut niin uskomattoman makea. Tää oli jotenkin tällainen kesän aloitus. Mun on haluan tässä kohtaa kiittää Miku ja Masaa, että järjestitte tämän jutun. Kiitos myös Eumer Fishing, koska ihan käsittämätön setti. Tässä on iltamaisemat. Huomenna aamulla lähdetään takaisin kohti Helsinkiä. Toivottavasti jatkossa tehdään lisää tällaisia reissuja kundien kanssa. Ja heitä ihmeessä videolle kommentti, jos sä haluat, että tämmösiä tulee lisää. Niin kun eri aiheista ja näitä tämmösiä vähän arkisempia vlogeja. Mut kiitos paljon kaikille, ketkä katso tän. Ensi kerran Roope tulee mukaan. Huoli pois. Se oli nyt Espanjassa, niin mä kuvasin tän ilman häntä. Mutta se tulee ensi kerran mukaan ihan normaalisti, ei mitään hätää. Kiitos, että katsoit videon. Se on moi. Me safkattiin tosiaan rauhassa tuolla poikkeankaan ja yhtäkkiä meidän kalaopas lähti tonne. Mä en oikein edes tiedä mikä toi laite on, mut se lentää tuolta tommosen. Mitä helvettiä? Mitä?